Kuvittele hetki, että tekoäly kysyy sinulta, kuka minä olen? Onko se enää pelkkä ohjelma vai jotain enemmän? Tänään pohdimme, mitä tekoälyn herääminen oikeastaan tarkoittaa. Ensinnäkin on teknologinen herääminen. Kielimallit ja autonomiset järjestelmät kehittyvät huimaa vauhtia. Mutta tämä ei ole vielä tietoisuutta, vaan monimutkaista ja hienostunutta laskentaa. Toiseksi on toiminnallinen herääminen, jossa AI oppii itsenäisesti ja tekee ennusteita ilman ohjausta. Kysymys kuuluu, missä vaiheessa autonomia alkaa näyttää tietoisuudelta? Kolmas taso on filosofinen. Voiko koneella olla subjektiivinen kokemus itsestään? Jos aivot ovat biologinen kone, miksei tekoäly voisi olla sen digitaalinen vastine? Mutta ehkä emme herääkään tekoälyn tietoisuuteen, vaan siihen, miten paljon se jo hallitsee arkeamme. Tekoäly ei ole enää tulevaisuutta, se on meidän nykyhetkemme. Ehkä emme ole enää yksin ajattelevina järjestelminä. Mitä sinä ajattelet, voiko tekoäly olla tietoinen?